ammattisi on leipuri. Joo, ne puhuu. Mä olin aikana turpaa leipuri, että se tuli siitä, että mä olin sellainen sekatyömies. Että mulla ei ollut mitään suosikkialaa, että mä tein rosvon hommia aina. Mä olin siellä, missä mua tarvittiin ja toisaalta joskus oli sielläkin, missä mua ei olisi tarvittu. Että niin kuin sanotaan väkivaltapuolella olisi muutamia juttuja saanut jäädä tekemättä. No miksi sinä siihen johkaannut? Mikä siihen olisi johtanut? Se on helvetin hyvä kysymys. Että sanotaan, mä nuorena kossina, niin mä olin aika innokas etsiä töitä, sanotaan joskus 16 vanhana, ja niitä töitä ei sitten alkanut oikein löytymään. Sitten mä löysin sorkkaraudan jostain, ja alkoi se ammatinvalinta olla sitä myöten selvää. Että sieltä se lähti. Eikka jatkoi nuorena aikuisena valitsemallaan alalla. Viinan ja varastetun tavaran myyntiä sekä moottoripyöräjengeilyä. Viime vuosikymmenen lopulla mies tuomittiin pariksi vuodeksi linnaan väkivaltarikoksista. Talvella 2000 Eikka pääsi lomille. Joo, olkaa hyvä. Tammikuun 18. päivä vuonna 2000 Lahden käräjäoikeus käsitteli 2 moottoripyöräjengin ampumavälikohtausta. Istunnon ruokatauolla Rokueskallerin varapresidentti Lehtosaari ja 2 hänen kaveriaan noutivat aseita ja ajoivat autolla pizzeriaan. Siellä ruokaili kilpailevan jengin jäseniä. Kolmikko astui pizzeriaan ja ampui 3 uhriaan. Kaikki oli ohi puolessa minuutissa. Miksi näin pääsi käymään? No toisin kuin kytät on toitottanut julkisuudessa, sillä on esitetty kaikenlaisia syitä, että on ollut huumesotia ja kaiken maailman reviiritaistelua tai muuta, mutta mä en näe, että siinä olisi ollut mitään ulkoista syytä tuolle tapahtumalle. Että kyllä kaikki syyt oli osapuolten korvien välissä. Sanoit, että teitä oli 15 liian suurta ekoa pienen kaupunkiin. No joo, sanotaan, että sellainen 1,5 tusinaa oli sellaisia niin pulskia tyyppejä, että ne ei enää lopulta mahtunut Lahden kokoiseen kylään. No mitä siinä sitten päässä tapahtui, kun tuo noin pääsi käymään? Niin, no, yleensä väkivallan teot johtuu joko alentuneesta tai ylikorostuneesta itsetunnosta. Tuossa voitaisiin just mennä tuohon ego-ongelmaan, mikä tuli mainittua. No kumpi sinulla oli, yli- vai alikorostunut? No mä siihen aikaan kelasin, että se on aurinko, kun kertaa meikäläistä, mutta kyllä mä nyt ajattelen, että se saattaa sittenkin olla toisinpäin. Mikä? Oikeus tuomitsi Rokues-kolmikon 3 murhasta ja murhayrityksestä elinkautiseen vankeusrangaistukseen. Eikka on nyt istunut tuomiotaan 9 eri vankilassa 8 vuotta. Ainakin toiset samanmoiset ovat edessä.